Mä kävin hakkeen postista paketin. Tässä on Scandinavian Tacklen Floatube 900 kelluntarengas. Katsotaan, minkälainen se on. Kootaan se. Eli nyt kun avataan paketti, niin täältähän löytyy pumppu, jalkapumppu. Saahan nuo kellukkeet täyteen ilmaa. Täällä on sitten tämmönen paketti. Katsotaan kohta, mitä se on, mitä siellä on. Ja sitten löytyy tyhjä laatikko. Sitten siellä oli vielä remmi. Täällä on tämmönen mitta. Eli se tulee tuohon eteen. Sä voit mitata, minkä mittaista kallaa sieltä tulee. Katsotaan tuota kohta. Sitten täältä löytyy, siinä on selkänojaa ja varustetaskua. Katsotaan vaan, miten me saadaan tää koottua. Mä en ole ikinä kelluntarengasta käyttänyt itse. En tiedä, miten tää toimii ja miltä se tuntuu kalastaa kelluntarenkaalla. Sehän on varsinkin keväällä, kun hauki tulee tosi matalaan, silloinhan kelluntarengas on oikein hyvä. Ja sitten syksyllähän myöskin saattaa saada ihan matalasta. Ja sehän toimii kuitenkin läpi kesään. Kesällähän on tietenkin mukavinta kelluskella, kun se vesi on lämmintä. Syksyllä ja keväällä joudutaan laittaa enemmän vaatetta, ettei tule kylmä. Eli jalkapumppu on kätevä. Ei tarvitse puhalta. Kellään ei riitä keuhkot tuohon. Tai riittää toki, mutta siinä voi mennä ikuisuus. Jos me saadaan tämä koottua, tämä jalkapumppu, niin mehän ollaan jo aika hyviä. Kato. Kyllä. Aletaan kokoamaan tämän rengasta. Mä pistin sen tähän lattialle. Vähän helpompi ehkä tässä tehdä. Täällähän on näissä ponttooneissa. Nämä on pitkät ponttoonit, niin nämä on eri värit. Ja me nähdään tästä nyt helpommin, että kun pistetään tähän lattialle, nähdään, että kumminpäin ne tulee. Punainen tulee tänne niin kuin vasemmalle puolelle, tai tietenkin oikealle puolelle, kun katsotaan vähän niin kuin väärinpäin. Mutta punainen tulee tänne, siellä on tuo venttiilin paikka tuolla, ja viheriä tulee toiselle puolelle. Kokeillaan, miten me saadaan se tuonne. Joudutaan ehkä laittaa siihen vähän ilmaa. Ja sitten mulla on täällä nämä lätkät. Tässä ei ollut mitään kokoamisohjeita, mutta mä olettaisin, että tämä lätkä tulee vahvikkeeksi tänne alle. Ja tästä vedetään sitten tuo venttiili läpi. Sitten lähdetään asettelemaan tämä ponttoonia ja tämähän saattaa olla vähän hankala homma alkuun ja katsotaan, miten se asettuu sinne. Mä pistän kiinnittämään nyt aluksi. Katsotaan, saataisiko me näin menemään se, että laitetaan ilmaa ja sitten vähän käännellään ja pyöritellään sitä. Sitten toinen ponttooni toiselle puolelle. Ja se ihan tuonne päähän ja otetaan tuolta kiinni se. Se varmasti menee hyvin. Tämä saattaa olla vähän harjoittelua aluksi, kun näitä kootaan. Mäkin on, no yhdesti mä tuossa äsken kokoisin tämän ja kävi semmonen homma, että tuo mun kamera tarkenteli mihin sattuu. Jouduttiin sitten ottamaan uudestaan tämä. Asetellaan tää ponttoonia tänne vielä vähän paremmin. Laitetaan kiinnittämään, katsotaan onnistusko se näin. Siellä nyt on ponttoonit, korkit tulee tuosta. Laitan kohta sieltä ilmaa. Otetaan sitten tästä selkänoja ja istuinosa. Tää oli pienempi tämä viheriä. Tämä tulee selkänojaan ja täällä selkänojan takana on vetoketju. Täältä asetellaan se tuonne sisälle. Käännän noita reunoja vähän, niin mä saan lykättyä sen paremmin tuonne. Ja sitten avataan tänne sisälle nämä reunat. Käännetään tänne auki. Se on siellä ja tuostakin voidaan vetää vähän vetoketjua kiinni. Sitten istuinponttooni. Pistetään tätäkin vähän kiinni ja avataan se sitten tuonne sisälle. Näin. Se on siellä. Me voitais käyttää tää pumppua, mikä täällä on. Tää on ihan toimiva setti. Voidaan vaikka kokeilla tuosta. Eli tässä on kaksi korkkia aina. Tän alemman korkin tehtävä on se, että
se päästää kaiken ilman pois. Otetaan ylempi korkki auki. Tässä on niin sanottu yksisuuntaventtiili, eli nyt kun me puhalletaan ilmaa, se menee tuonne sisälle, mutta sieltä ei ilma tule pois. Eli tästä ilma kulkee vain yhteen suuntaan. Ja laitan korkki sinne ja sitten kun aletaan paineleen täältä, alkaa ponttoni pikkuhiljaa nousta. Mutta me tehdään tää sillä tavalla, että me käytetään tuota kompuraa tuossa apuna ja laitetaan sillä tämä ilma tuonne. Saadaan homma vähän nopeampaa liikkeelle. Ja jos sulla on tuota auto saa tilaa, niin sunhan kannattaa tehdä näin, että kotona pistät kaiken ilman tuonne. Jätät vähän vajaaksi sen, elä laita ihan täyteen. Sitten rannassa voit vielä viksata sen ja säätää sitä ilmamäärää sinne. Eli korkit on auki, ei muuta kuin ilmaa sinne ja näin. Se on valmis. Siellä on ilmaa molemmissa ponttonissa ja ei muuta kuin laitetaan korkki kiinni. Sitten istuinosa. Tännekin ilmaa. Siihen ei käy tuo jalkapumppu. Mulla on täällä tämmönen suutin, millä me saadaan varmaan tuonne ilmaa. Siellä on reilusti ilmaa ja ei muuta kuin vetoketju kiinni varovasti tuosta. Sitten vielä istuinosa. Siellä on venttiili ja sinne laitan taas ilmaa. Nämä vois kaikki puhaltaa rannassakin, mutta siihen menee oma aikansa ja sitten jos autossa sulla on systeemi, niin sä voit autoon laittaa, ottaa pumput ja ottaa semmoset isommat pumput. Tai sitten sulla voi olla autossa, auton saa semmosia kompressoreita, mikä tupsuttelee, niin silläkin pystyy täyttelemään näitä. Mutta jos pystyt siirtämään kellutarengasta valmiiksi täytettynä, niin se on kaikkein helpointa. Täältähän kannattaa aina ottaa ilmoja pois, jos varastoi tätä, mutta ei välttämättä ihan tyhjäksi. Vielä vähän. Ja nyt tätä tyhjänä aseteltu tää ilmapussi tänne. Sitä joutuu ehkä vähän oikomaan sillä, että se menee kunnolla tuonne. Sitä laitetaan vielä hiukan ilmaa. Hyvä. Sitten painetaan tuo venttiili tuonne sisälle. Näin. Ja vetoketjusta. Se on siellä. Tässähän meillä on alapuolella paikka noille hihnoille, eli me saadaan reppu tehtyä. Laitetaan nämä heti tänne. Tästä menee toinen ja toinen tulee tänne alemmaksi. Ja tuonne toinen. Eli siitä ei muuta kuin nostaa repun selkeä. Katsotaan sitä kohta. Kellutarengas on melkein valmis. Tässä on vielä pikkujuttuja. Eli tämä kalamitta, mikä tässä on. Lykätään tämä putki tänne sisälle. Ja täällä on tarranauha toisessa päässä. Laitan tarranauha kiinni. Se on semmoinen tukiputki sinne sisälle. Ja sitten tässä etureunassa on paikat. Tämmöiset pienet taskuntapaiset. Laitan putki sinne. Ja toinen pää tulee sitten tänne kiinni. Täällä on sitten nämä klipsit. Napsautaan ne paikalleen. Eli tämä pitää kellutarenkaan kasassa. Se ei lähde lyhistyyn tavallaan niin kuin kasaan, kun me istutaan siinä. Tuosta voidaan vielä hiukan kiristää. Sitten täällä on tarranauhat ja tässä on nämä D-lenkit. Laitan nämä tähän kiinni. Eli nyt meillä on kalamitta, työpöytä, evästaso. Tätä sähän voi, perhokalastajat voi laskea ylimääräistä siimaa siihen. Siihen voi laittaa, siinä on hyvä työskennellä ja voi mitata kalat. Sitten täällä selkänojassa on tämmöiset remmit myöskin. Laitetaan nämä tähän etureunaan kiinni. Näillä saadaan säädettyä tätä jyrkkyyttä tai tätä selkänojan asentoa. Eli se ei mene liian tuonne taakse sitten, kun meillä on nämä täällä kiinni. Niitä jos ei laita ollenkaan, ne saattaa olla, että se kaatuu tuonne taakse. Tässä on sitten sivutaskut molemmin puolin. Mä mittasin, tänne menee 2,5 litran limsapulloa. Eli siitä voi vähän päätellä, että kuinka paljon täällä on tilaa. Sinnehän voi laittaa uistimet, uistirasiat, kameravälineitä, eväitä, mitä nyt ikinä keksii. Ja tasku kiinni. Sitten täällä takana on tuonne verkkotasku. Näkyykö?
verkkotasku takana. Ja sama tuolla toisella puolen, sinne voi laittaa peruketta ja muuta tämmöistä pientavaraa. Tänne penkin taakse jää hyvä tila. Sinne voi laittaa vaihtovaatteet, hankit kuivapussin, pistät sen kuivapussin suljet kunnolla kiinni ja heität tuonne takaosaan. Siellä tulee kuivia vaihtovaatteita. Tai sitten sinne voi laittaa vaikka kaloja heittää. Tämähän menee sen verran syvällä, että täällä takana saattaa jopa kalat pysyä elävänä. En ole ihan varma. Riippuu tietenkin, kuin paljon kalastajalla on massaa, niin sehän kulkee sitä syvemmällä, mitä isompi kaveri on. Mutta tämä on niinku märkänä tämä tila täältä, mutta jos laittaa kuivapussiin tavarat, ne pysyy sitten kuivana. Sitten täällä on tämmöisiä D-lenkkejä molemmin puolin. Siihen voi ripustaa mitä haluaa, jos on kelluvaa kaikulootainta. Tai sitten tämmöistä ankkuria, jos oot jossakin paikalla, missä vähän tuuleskelee. Heität pikku ankkuri siihen, niin se pitää sut paikallaan, eikä tarvi koko ajan potkia. Sitten kun lähdetään kalalle, ei muuta kuin täältä kelluntarengas selkää. Näin. Nämä remmit, mitkä on täällä, nämä on mulla pikakiinnikkeillä. Nämä on nätti ottaa pois, jos sä lähdet johonkin kaislikkoon. Silloin nämä remmit ei tartu kaikkiin heiniin, mitä siellä menee. Niin, nämä kannattaa ottaa pois sitten. Kelluntarengas on valmis, ei muuta kuin tuohon vapaa. Sitten kahalukamppeet ja räpylät ja ei muuta kuin kalalle. Se olisi hyvin yksinkertaista, mutta se tehdään sitten toisella videolla. Tää oli ensitestit ja tutustumiset ja kelluntarenkaan kokoaminen. Palataan ensi kerralla. Mä laitan linkit tästä videon alle. Tuossa on vielä 2 kelluntarengasta, missä tulee sitten myöskin videota. Ja palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi!